Vuonna 80 ruvettiin sakkeja minä ja Mato myymään bräkkiä Lahdessa ja sillä reissulla mä oon. Ennen, silloin kun rikkumotori oli oikein iso, mä tuotin Elanin mäkitutsia. Mun poika oli aika lahjakkyppä ja 3 vuotta sitten lopetti. Ei päässyt koskaan sinne ihan, mutta oli muun muassa Patin kanssa kerran viikon olivat Slovenia treenaamassa. Vaikuttivat on ihan järjestelmä. Joku on nähnyt Teemu Senä, teet dokumentti, niin toi on se brätkä, millä tuo on Teemu ihan pyörä. Oltais tänä vuonna saatu Elviksi Harrikka Jenkeistä, niin loppu vaan aikaa paukut, kun ensi vuodessa tulee tänne. Aki Aikoinen tehty töihin. Ensi vuoden Tepin puku ja toi pieni on Salak Mark Marke, joka on jatketaan voittanut maailmassa. Kuka? Älä sano, se on Venäjältä kotoa. Se on Venäjältä, mutta mä löysin sen Venäjältä. Mutta japanilainen pyörempi on. Ja 96 oli ensimmäinen moottoripyöränäyttely Venäjällä, niin mä olin siellä, mulla oli oma osasto ja paikallinen Tatiana, mä pyysin, että teepä iso kyltti, että Riku osteli antiikki moottoripyöri. Mä toin sieltä yli 200 pyörää, se oli A-Raita ennen internettiin, sieltä sai halvalla ja ihan uskomaton tavaraa. Mitä tuossa lukee? Mitä luulet, että siinä lukee? Siinä lukee Riku motorcycle. Tämä on Riku-merkkinen moottoripyörä. Ja Riku on ihan suora japanin käännös King of the Road, Heidin kuningas. Ja tota, tämä pyörä, kun osaat puhua, niin... Kyllä. Läpärallakin, jossa todistetaan, niin on suku. Kyllä, kyllä. Tämä on vaiettu totuus, nyt mä kerron tämän tarinan maailmalla. Jaksit ei ole leuhtinut tämän tarinan yhtään, ne hävisi todella. Se on, on ollut älyttömän, mä oon niiden japanilaisten kanssa ollut, että se on niille kova paha. Kaveri on erittäin varakkaaseen perheeseen syntynyt ja isä on ottanut Ferrari, jos on opettanut aikanaan moottoripyöräilyä. Tässä pelasti lahtelaisen elokuvateatterin Ilmeksen Leopoldon aikanaan, se oli kauan paikka. Ja voisi kertoa tästä monta tarinaa. Siinä on vanha Intian moottoripyöri. Simo Häyhä, Lammin Pökälän toimitusjohtaja Ismo Nieminen, hänen isä oli Häyhän. Oliko se hänen setä? Ei tullut koskaan. Meni 2 vuotta, ne miettii, että rahat meni ja hylsyt meni. Sieltä soittaa juristi, että täällä on autotallista jotain hylsyä, täällä on teidän puhelinnumero, täällä on lasku. Se kaveri oli mennyt henkiä kuollut saman tien. Joo, Elkama Raisu. Hangossa tekivät niitä.
Vinha. Joo, niin oli silloin. Automaatti. Armeijalle teki polaroidia, joka tekee niitä. Sodan aikaa. Viimeksi kun olin täällä, käytiin seuraamaan, niin nyt on oikein tanssiin ja ekos oli, että tanssi vaan täkkyssä. Hän päätti, että voittaa mestaruuden, rypäs keväällä ja käsi vähän rikki, ei murtunut, mutta jotain meni rikki. Ja näytti, että ei nyt tukkaisi maailman mestaruudesta. Kuitenkin sitten rupesi parani ja kisat parani ja rupesi tulemaan tuloksia. Ja viimeinen kilpailu oli aina Imatran rajoit. Akolle ei ollut toinen sijaan ja niitä pitää voittaa. Ja perkele, kun maalilippu heilahti, niin herra tuli ekänä ja maailman kovin jätkä, 15 maailmanmestaruutta. Ja Yamaha ja Marlboro tarjosi kaikille, ketä oli, niin ilman valtiohotelli ja vieläkö toipunut siinä.